fast, never finish. Just a vision, gotta keep myself together. Lot of cams on a vision, baby, killing all my summers. Someone not even a vision, put a whole smile on the hand, cracks for a vision. No niin, tervepä terve. Meillä se nimi on Jonne Loks ja tervetuloa uuden videoparinta, mitä aiheena on puhutaan sodasta viit paprikapannu. Moi. Mitäs mieltä mä olen sodasta? No, en mä oikeastaan mitään mieltä. En stressa sota-asiasta. Jos Suomeen tulee sota, niin sit tulee. En mä kyllä usko, että sota tulee Suomeen. Et... Joo. Tällä hetkellä Ukrainan tilanne on aika kurja juttu, mut... Ei voi mitään. Vai? No ei kyllä oikein voi mitään. Niin. Tällä hetkellä sota käynnistä, niin se on sitten... Niin. Semmoisiin asioihin, mihin ei voi vaikuttaa, niin sit täytyy vaan odottaa ja toivoa ja... Niin. Ja tota noin niin... Ajatella positiivista. Jep. Ja toivoa, että tänne ei tule sota. Ja... Mitä mieltä mä olen? Mä olen... Vladimir Putinista. No. Ai ärsyttävä henkilö. Sanoisinko näin. Putinin täytyisi nirhata. Niin, no se siis on aika paljon kritiikkiä tullut. Niin. Mitä mä ymmärsin, kyllä Suomi on ainakin hyvissä väleissä Venäjän kanssa. Niin. Sitä mä en vain ymmärrä, että miksi Ukrainasta tulee Venäjän kautta Suomeen. Sekin on mun mielestä hankkua. Niin. Tai onko siinä uutisessa mitään perää, että onko se ihan aika tietoa vai? Niin. Siis taas joku noista... opettajista, jotka puhuis tuosta Ukrainan sodasta, niin se on sitä, että faktatietoa on vaikea saada. Niin. En mä kyllä stressaa tästä asiasta yhtään mitään. Ei kannata stressata. Pitäisi täällä stressaamaan, kun se tapahtuu. Niin. Niin. Jos niiden nimenomaan tapahtuu. Niin. Presidentti sen hoitaa. Niin, presidentti hoitaa. Hoitaa hommaa himaa. Et, joo. Nimenomaan. Tyhjä puurekka meni tosta ohi. No. En mä aina ole huolissa siitä, että Suomeen tulisi sota. Mä aina elän sillä kannalla, että ei tulisi. Ja uskon niin. Vai? Niin, no se on aina parempi. Usko parempaan kuin se, että eläisi siinä epätietoisuudessa. Niin. Että niin kuin stressaatti sun olo on paljon huonompi. Jep. Mitäs mun mietit ovat Ukrainan tilanneesta? No. Ei mun ole mitään mietteitä. En mä stressaa sitä asiasta. En aina hamstraa ostoksia kaupasta, jos mä menen kauppaan. En mä niin kuin muut ihmiset hamstraa liikaa näin sotan äkiä. No niin, se
joidenkin tiettyjen tuotteiden saanti vähenee, kun niin on tämä tila. Niin. Ja bensahinta nousee. Ja... joo. Nyt uutisoin, että bensahinta laskee. Joo. En tiedä miksi. Voi olla, en tiedä mikä siinä on. Niin. En tiedä minäkään, että mikä juttu. Onko jossain vaiheessa nousi jotain paljon? Joo. Sitä seurataan nyt, kun sitä varastu. Joo. Ei voi oikein muuta itselleen. Niin. Mä, me ollaan sellaisia, että me ei tosta asiasta kyllä stressata. Ja uutisia ei kannata lukea, jos ahdistaa. Vai? Ei kannata. Joku on arvioinut, että laitilassa olisi yli 200 ukrainaista ihmistä. Tuohan se on mahdollista. Niin. Joo. Ei mun ole mitään mieltä, kun en voi estää stressaa koko asiasta. Niin. Sota on vaan sota. Ja se täytyy kestää. Kö? No joo, mutta sit jos se oikeesti syttyy, niin sit se on aika paha tila. Niin. Että tulis Suomi. Mä olen siinä kannalla, että se ei tule Suomeen. Mm. Jaha. Mitä mä kuulin heidän radioista, niin sota kestäisi kuukauden vielä. Mut joo. Ei mun oo oikein mitään mieltä eikä sellaista mietteitä. Nyt on tää elämänvaihe. Että joo. Eikä sille voi mitään. Venäjä on Venäjä ja Ukraina on Ukraina. Et. En stressaa asioista. Ainakaan vielä. Niin, on se hyvä asia, että puhuu, jos kommenteista tulee jatkuva. Niin. Niin. Siksi mä otinkin... Näin otan koko ajan chatti pois käytöstä YouTube-liveissä. Niin. Nyt stressaa enemmän ja vähemmän. Niin. Niin stressaa. Mut joo, nää mitään laitalla nyt tässä se on moro. Tilatkaa, please!